Timo, tulisitko kertomaan Ylen, punavihreän Ylen, valtiollisen laitoksemme kaverin poliittisen näkökannan Helsingin Sanomat? Sehän väittää olevansa puolueeton media. Mitä mieltä, Timo, olet? Älä kurki siellä, tule nyt esiin. Okei. Minä olen H.S. Hesari, Helsingin Sanomat, oikeesti. Voisin sanoa, minä olen Tampereen punavihreät Sanomat. Minä olen Tampereen punavihreä media. Kiitos, Timo. Nyt kansa sai tietää totuuden Helsingin Sanomien kaksinaismoraalista. Kiitos, Timo.